No niin, morjesta rakkaat konkelot. On mukava lauantai aamu tässä, niin ennen kuin hirmu helle tullo, niin käyn tempasemassa vähän tienvarsia tuolla Kyvytraivurilla. Ja sen jälkeen vois vähän jutella vaikka semmosesta asiasta, mikä on ruvennut askarruttamaan, että minkälaisia pojankoltiaisia sitä oltiin ennen tuolle yläasteaikaisena ja miltä se näyttää, että tällä hetkellä on nuo pojankoltiaiset yläasteaikana nykypäivänä. Mutta lähdetään ensiksi raivailemaan tienvarsia. Me tuossa tankkasi justiinsa tuon raivurin. Ensiksi piti totta kai sekoittaa bensaa, kun kaikki sekoitutut bensat oli jostain syystä hävinnyt. Mihin lie? Varmaan moporalliin. Ja sitten olikin öljy häveissä ja sekin löytyi sieltä moposta. 2-tahtiöljy ja onneksi sentään oli puhasta bensaa vielä yhdessä kanisterissa. Mutta kokeillahan tällä kertaa tehdään tuo raivurin käynnistys silleen niin kuin se ohjeiden mukaan männö, että silloin esittelyssä veteli sitä käyntiin ilman kaasuja ja niin edespäin. Hyvä, kokeillaan. No niin, sehän lähti paljon paremmin ja kuten huomaatte, terä ei pyöri enää tyhjäkäynnillä. Niin kuin se pyöri tuossa silloin kun me edellisellä videolla sillä ajeli. Eli säädin tyhjäkäyntiin ihan roimasti. Joo. Tosiaan, niin tuo tienvarsi on sen verran kauheassa kunnossa vielä oli, että tää vähän sitä sipistellä. Siellä on niitä noitten koivujen alle jääneitä risuja, niin ne on katkennut, niin tehdään vähän nätimmän näköistä tuosta tien varresta. Se on kumminkin pihaan tulo reitti, niin parempihan se olla nätti. Risut on jo raivattu täällä kassaan, mitä aikaisemmin on tehty ja mitä on puita kuovettu, niin parempihan ne on nyt laitto sitten nätiksikin. Kyllä on hiljainen tämä Mäkkullokki. Kuulostaa ihan nelitahilta. Joo. Mä eipä siinä mitään. Mie laitan teidät tohon johonkin kannon nokkaan, niin sieltä kaahtelette alakupet.
Mikähän nyt tulee? Mikähän nyt tulee? Kesken kaiken vaan brr, sanoo. Mikähän ihme. Jaa, se vaan halus vähän pitää taukoa. Otetaanpa uudestaan.
Jaha, käy vähän vielä risteysalue tekemässä auki, että tullaan näkee ohimenevät autot. Noin ikkään se. Tulipa mukavan lämmin. Se on tälle heti aamusta jo kesäiset kelit. Joo, en tiedä mikäli tuohon kullikkiin tuli yhtäkkiä vaan Bo sanoo. Ja niinku ei sano penso. Saakuttilainen. No onneksi lähti käyntiin. Miettä perkele. Eihän nyt leikata, kiinni voi leikata kun mulla on yli 2% sekoitusta tuossa tankissa. Joo. Mut siinä on taas koe ajettu ja hyväksi todettu tähän hommiin. Valjat on edelleenkin ihan kauheet. Ihan kauheet mutta kestää. Tuonne vastapuolelle selkään kävi koskemaan hittolainen tuo lihaksi. Joo. Niin tosiaan tein sen kysely sinne sorttiin, että pitääkö puun tekopaikkani siivota, niin kyllähän se niin on, että vaimo oli oikeassa, pitää siivota, mutta nuo puut meidän pitää vielä liveessä pilikkoa. Joo, niin tosiaan niin tuossa alussa sanoin, että minua on mietityttänyt tuo nykypoikien tuo käytös, että itse kun muistellaan
tuolle 15-16-vuotiaana tai yläasteaikaa yleensä, niin mä muistan sitä ammattikoulunkin vielä ja kaikki, niin helekkarin tiivis jätkäporukka, kaveriporukka oli. Ja erimielisyyksiä harvemmin tuli, mutta jos tuli, niin sitten painittiin ne erimielisyydet pois ja kättä pialle ja taas jatkettiin samassa porukassa. Ja silloin tytöt oli, että tytöt teki niitä omia pikkusia kuppipiiriä, että sitten arvosteltiin selän takana toisen tukan väriä tai oliko hölmön näköinen permanentti ja miksi se käyttää meikkiä ja väärän värinen huulipunaa. Niin miten ollakaan? 2024. Niin nyt nykyään nuo yläastelaiset tytöt olevan niinku ennemminkin niitä badassejä, pahiksi ja No niin, me tulin tänne varjoon, kun Osmo sanoi, että overheated. Mulla oli kato tuo Superloni kumisuoja tässä piellä, niin sehän ylikuu, niin pistetään kamera varjoon. Niin, oli sanomassa tosiaan, että nykyään tytöt on niitä pahiksia, että ne pyörii tuolla omassa porukassaan ja kaljottelua ja tupakoipi ja pitävät yhtä, mutta nykyään nämä pojat, niin voi jumaliste. Täällä niinku tälläkin alueella niin pojat kyrräilöi selkänsä toisien selkien takana ja siellä on aina joku kyläpäällikkö poika, joka sanoo kuka kenenkin kanssa sopi olla ja kenen kanssa mopoilla ajettaa. Ja joo, tuossa kohtaa me ajattelin piste poikki ja leikata lopun poikki, kun ei varmaan mitään hyvää siitä olisi kumminkaan tullut siitä paskan puhumisesta kumminkaan. Semmoista se on. Mutta harmittaa vaan, kun nykynuoriso on mennyt tuommoiseksi. Mutta ei mitään, palataan loppulätinöihin. Onko se kaupungin vesijohtovetteen laitettu estrogeeniin nykyään, että joo, eipä siinä mitään. Hyvä hie sain nyt pialle, niin eipä siinä muuta kun ruveta kahtelemaan vaikka puun pilikonttoa tuossa ja käydä nuo risut raivoamassa tien varrelta poikkeen kassaan, niin nyt yhdellä kertoo niin ei tule siitä jälkisanomista. Hyvä. Alright, mutta kuten ennenkin, niin puhutaan ennemmin liian vähän kuin liian paljon ja ilosta mieltä. Hyvää viikonlopun jatkoa. Morjens!